Niin. Shalom kaikille. Shalom. Lauletaan tämä meidän, niin kuin me ollaan ajateltu, tämä on tämmöinen aloituslaulu nyt tässä aina. Päättänyt olen seurata Herraa. Amen. Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. En palaen, en palaen. Takana maailma, edessä risti. Herra me on, mahtava Herra me on.
Herramme on. Puettu loistoon, puettu kunniaan, mahtava Herramme on. Hänen nimeämme korotamme, juhlimme armoaan. Hän elämämme lunasti ja aina hallitsee. Mahtava Herramme on, mahtava Herramme on. Puettu loistoon, puettu kunnia. Mahtava Herramme on, puettu loistoon, puettu kunniaan, mahtava Herramme on. Nyt saapuu hän kirkkaudessaan. Meidät kokoaan nostan nyt riemuhuutosi. Vuorelta Sionin tule pelastus. Monet on koettelemukseen, nälkää ja pimeyttään. On me huutavan ääni erämaassa, altista Herralle tie. Nyt saapuu hän kirkkaudessaan. Ei oo vertaistasi, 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 ei oo vertaistasi. Nyt saapuu hän kirkkaudessaan, äänin pastumaan. Meidät kokoaan nostan nyt, riemu huutosi. Vuorelta Sionin tule pelastus.
asumaan meidät kokoaan nostan nyt riemuhuutosi uurelta Sionin tule pelastus. Shalom. Shalom. Aamen, aamen, aamen. Kiitoksia mahtavista ylistyslauluista. Eikö ole ihana ylistää Jeesusta? Amen. Halleluja. Heti tulee semmoiset ihanat raikkaat taivaan tuulet, että kun me yhdessä palvomme, yhdessä kiitämme, yhdessä kunnioitamme Jumalaa. Ja oli jälleen ihana saada yhdessä täällä ylistää, kiittää ja palvoa, kunnioittaa Jeesusta. Halleluja. Rukoillaan tässä vielä ja kiitetään Jeesusta. Halleluja. Herra, me vaan kiitetään ja ylistetään ja kunnioitetaan sinua, että me saadaan olla jälleen yhdessä täällä rakkaitten sisarien, rakkaitten veljen kanssa, sinun iäti kestävän sanasi ääressä. Sanan, joka ei koskaan tule muuttumaan. Sana, joka ei koskaan menetä voimaansa. Sana, jota sinä valvot. Sana, jota sinä toteutat. Viimeiseen pirtoon myöten. Halleluja. Kiitos Jeesus, että sinä olet viimeisenä seisova tämän kirotun maan multien päällä. Amen. Sinä tulet sanomaan ihmiskunnan historian viimeisen sanan. Halleluja. Halleluja. Sinulla on elämän ja sinulla on kuoleman avaimet. Halleluja. Ja minä elän ja minä olen ylösnoussut. Ja minä elän aina ja minä elän iankaikkisesti. Sen tähden me kiitetään ja ylistetään siitä, että me saadaan olla täällä sinun sanasi, iäti kestävän sanasi ääressä, joka jälleen ravitsee meitä. Amen. Joka jälleen virvoittaa meitä. Amen. Joka jälleen nostaa meidän henkemme, nostaa meidän päämme ylös. Amen. Halleluja, katselemaan taivaallisia ihania näköaloja. Mitä Amen. Ikinä sinun sanasi lupaakaan, se on kaikki niin ja aamen. Ja sen tähden me uskossa tarttumme, niin kuin Raamatun ihana opetus kuuluu, että meidän tulee uskossa ojentautua, uskossa tarttua, uskossa antaa vastaan sinun sanasi lupaukset, jotka ovat niin ja aamen. Ja jälleen tässä hetkessä sinun sanasi lupaukset muuttuvat Jumalan voimaksi. Amen. Itse kullekin, joka uskoo. Amen. Täällä on Jumalan voima meidän keskellämme tänä iltana. Amen. Koska täällä on sinun sanasi, halleluja. Ja sinä olet kätkenyt sanasi, voimasi, arvovaltasi ja auktoriteettisi. Amen. Ja sen tähden me kiitetään siitä, että se on pelastava sana, se on anteeksiantava sana, se on parantava sana. Jeesus, sinun rakas. Me oikein pyydämme nöyrästi, Isä, anna meidän mennä ristin varjoon jälleen tänä iltana. Niin, että me tulemme vain ja ainoastaan korottamaan sinun suurta, väkevää ja voimallista nimeesi. Kiitos, että olet ihmeellinen, iäti kestävä, voimallinen ja väkevä Jeesus. Halleluja. Halleluja, halleluja. Aamen, aamen, aamen. Kiitos Jeesus. Halleluja. On se kuulkaa niin valtavan, että Jumala toimii. Amen. Eikö näin? Halleluja. Meillä oli jälleen viime keskiviikkona ilo todeta, että kyllä evankeliumissa on ystävät Jumalan voima. Oli ilo, yksi ystävä oli saanut jälleen erään hänen ystävänsä, joka ei ollut aikaisemmin ollut meidän kokouksissa, ja toi tuonne sateet iltaan keskiviikkona viikko sitten vähän reilu. Ja tämä naishenkilö katseli siinä, kun siinä rukouspalvelija toimi hänen kohdallaan. Ihanasti hän oli ensimmäisen kerran kokouksessa, ei ollut koskaan aikaisemmin ollut. Ja heti ensimmäisessä kokouksessa marssi eteen siinä tarkoituksessa, että halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Ja siellä hänelle julistettiin Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki hänen syntinsä anteeksi annetuksia saaduksi. Ja musta oli niin ihanaa, kun tämä ystävä sitten, joka oli hänet tuonut kokoukseen, niin kertoi, että kyllä se oli liikuttavaa, kuinka tämä naishenkilö kaiken tämän kokeman jälkeen, mitä hän oli saanut kokea siinä tilaisuudessa, niin hän kysyy nöyrästi ja sanoi, että saanko minä tulla uudestaan? Halleluja. Tämä kertoo, ystävät, sitä, että kuinka ihmiset kokevat. Mä sanon, että jos täälläkin
ihmiset todellakin ymmärtäisivät, että mitä me saadaan yhdessä täällä kokea, kun Jeesus on täällä. Joka ikinen täälläkin tämän paikkakunnan ystävät kysyisivät, että saanko tulla uudelleen. Kun kerran tuli, niin se on semmoinen asia, että kyllä Jeesus on niin ihanan, että kerta kaikkiaan niin hän vetää, hän vaikuttaa, hän kutsuu ja hän myöskin muuttaa ihmisten elämää. Ja tämäkin ihmisen elämä todellakin muuttui tuossa tilaisuudessa. Jumalalle kiitos. Halleluja. Oltiin Vaasassa tuossa viikonloppuna. Siellä oli parasta Vaasalle semmoinen tapahtuma. Ja oli ihana nähdä, kuinka siellä torillakin lauantaina aamupäivällä jaoimme noin 200 ruusua ihmisille. Se oli Susette Hätting, joka itse ei päässyt tämän Jumalan nainen mukaan. Hänellä on tällainen näky ollut jo vuosiaan, että kun me menemme kadulle, niin voimme tehdä sillä tavalla, että me yhden kukista ja kukkien keskuudesta kauneimman kukista, niin tällainen ihana punainen ruusu, kirkkaan punainen ruusu, että niitä jaetaan ihmisille ja niiden myötä sitten jaettiin sellainen kutsu sinne niihin tilaisuuksiin, jotka olivat siellä isossa koulujuhlasalissa. Niin oli mielenkiintoista nähdä, miten ihmiset reagoivat. Ensinnäkin oli tietysti täysin yllättyneet, että mitäs nyt on ja mistä nyt tulee, kun yhtäkkiä tullaan siellä torilla, kun he ovat siellä ostoksilla, niin tullaan ystävällisesti ojentamaan heille kaunis ruusu ja sitten sen myötä toivotetaan heidän tervetulleeksi tuonne illan noihin kokouksiin. Siinä yhdessä Jeren kanssa yhdessä kuljimme siellä, mä koin voimakkaasti tuona lauantai aamuna, että me käymme kaikki torimyyjät läpi. Joo, kaikki torimyyjät läpi ja heidän kanssaan keskusteltiin ja annettiin heille kutsu. Ainut oli, tai oikeastaan itse asiassa, kyllähän sitten jo ottikin sen, niin oli semmoinen vähän ikääntynyt mies, joka väitti, että hän on ateisti. Mä onnittelin häntä, mä sanon, että nyt mä näen maailman ensimmäisen todella ateistin, että tiedätkö sinä, kerron hänelle hyviä uutisia, että kuule, tiedätkö sen, että maailman johtavimmat ateistit Amerikan Yhdysvalloissa, tämä on tutkittu asia, tämä on faktaa, mitä mä nyt kerron. Miltei jokaisen kuuluisan johtavan ateistin kotoa löytyy salaisesta paikasta. Tietysti arvaatte jo, mikä löytyy. Sieltä löytyy Raamattu. Ja monien heidän kodissa se Raamattu on avoin kirja, eli sitä luetaan. Jokainen ihminen on todella ihminen, joka kaipaa elämälle jotakin enemmän ja jotakin parempaa. Ja niin myöskin nämä ateistit. Ja Jumalalle kiitos, että niitä ateisteja on tullut uskoon. Tämä mies yritti ensiksi olla oikein kova ja vähän vastusteli ja oli vähän semmoinen ivallinenkin ja tällä tavalla näin. Mutta siinä kun aikamme häntä pehmiteltiin ja keskusteltiin ja kerrottiin hyviä uutisia Jeesuksesta, niin pikkuhiljaa hän alkoi sulamaan ja niin hän sitten otti. Siinä saatiin jättää hänen kojuun siihen, kun hän möi kenkiä, niin saatiin jättää hyvä sanomalehti. Ja annapas olla, kun me mentiin sitten seuraavaan paikkaan, seuraavan kojuun, niin siitä noin parikymmentä metriä, niin kyllä mies niin ateistikin kiinnostunut, että hän jätti oman kojunsa ja tuli sinne seuraavaan kojuun johonkin parikymmenen metrin päähän ja vieläkin kuunteli siellä sitten mitä me puhuttiin sitten näille muille myyjille ja sillä tavalla. Että siinä nähdään, että kyllä ateistitkin ovat ihania Jeesukselle niin rakkaita ja hän tahtoo heidät saavuttaa ja hän haluaa antaa heille parhaan mahdollisen elämän. Jumalalle kiitos. Halleluja. Ja se on ihan todettu asia, että ateistista tulee maailman parhaita kristittyjä. Halleluja. He oikein aktivoituu, kun heidän epäuskonsa ja kaikki se, mitä he ovat uskoneet, että saatanan valheita, niin kun se muuttuu sitten todellisuudeksi, konkretiaksi heidän elämässään, eli he saavat ihan todella kohdata Jeesuksen Kristuksen, niin kyllä heistä tulee ihania Jeesuksen seuraajia. Jumalalle kiitos. Tämmöisiä ajatuksia tältä ensimmäisestä Pietarin kirjeestä, ensimmäisestä luvusta ja jakeesta 25, tämä ensimmäinen luku päättyy tämmöiseen ihanaan julistukseen, joka sanoo tällä tavalla, mutta Herran sana pysyy iäti. Eli on ystävät, valtava tietää tässä niin nopeasti kiitävässä muuttuvassa maailmassa, jossa tuntuu siltä, että ei oikein tiedä, että minkälainen on huominen päivä, koska tämä maailma muuttuu niin rajusti ja niin nopeasti.
on valtava tietää, on eräs asia. Eräs, joka on muuttumaton, joka ei koskaan tule muuttumaan. Ja se on Jumalan iäti kestävä sana. Amen. Halleluja! Amen. Taivas ja maa katoavat, sanoi Jeesus. Niin tulee tapahtumaan eräänä päivänä. Mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Ja sitten Jeesus tarkentaa vielä, että ei edes pienin kirjain eikä piirto tule katoamaan hänen sanastaan. Halleluja. Eli me olemme niin varmojen asioiden kanssa tekemisissä. Jälleen tänä iltana, niin kuin Raamattu sanoi ja Jumala sanoi, vahvistaa Timoteus-kirjassa, että varma on se sana. Ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen. Halleluja. Eli kun me julistamme Raamattua, julistamme Jumalan sanaa, niin me olemme maailmankaikkeuden arvokkaimpien asioiden kanssa ja iankaikkisten asioiden kanssa ja niin varmojen asioiden kanssa, johon me voimme niin 100-prosenttisesti luottaa tekemisissä. Tänä iltana julistetaan varmaa Jumalan sanaa. Halleluja. Ja sen tähden Jumala oikein vakuuttaa tämäkin ihan Raamatun paikka kautta, että Herran sana pysyy iankaikkisesti. Eli ei menetä sitä alkuperäistä voimaansa. Jumalan sana on ihana. Raamattu on ihana. Raamattu on maailman vihatuin kirja. Raamattu on maailman luetuin kirja. Maailman rakastetuin ja maailman vihatuin kirja. Jumalalle kiitos. Ja nyt me saamme olla tässä aarrekammiossa. Me olemme avanneet tämän ihmeellisen aarrekammion Jumalan sana. Ja saamme sitä lukea ja sitä opettaa. Ja sitten sanotaan, että tämä on se sana. Tämä on se sana. Minkälaisena se tuodaan ilmi, minkälaisena se julistetaan, kun on kysymys iankaikkisesta sanasta, joka pysyy, joka ei koskaan horju, eikä menetä sitä alkuperäistä, ei koskaan laimennu, ei koskaan voidaan sanoa, että Jeesus ja hänen sanansa ja Raamattu on aina parasta ennen. Halleluja. Ei väljähdy, eikä happane, eikä ole vanha. Aina yhtä tuoretta, aina yhtä väkevää ja aina yhtä voimallista. Jumalalle kiitos. Ja sen tähden sanotaan, että tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Siis Raamattua, Jumalan ajatuksia, Jumalan ilmoitusta ja ilmoituksia ei voi millään muulla tavalla julistaa kuin vain ainoastaan ilolla. Ja ilosanomana. Ei ole mitään sen iloisempaa, ei ole mitään sen väkevämpää, ei ole mitään sen voimallisempaa kuin mitä on evankeliumi, sana, ilosanoma meidän vapahtajastamme Jeesuksesta, Kristuksesta. Hallelujaa. Sen tähden me uskomme, ystävät, tänä iltana iloiseen kristillisyyteen. Jeesus on ja oli. Koko maailman kaikkeuden positiivisin ja iloisin persona. Halleluja. Ja tämä Raamattu ja Jumalan evankeliumi, se on juuri nimenomaan sitä. Se on sanoma, se on uutinen, se on jotakin, joka on jo täydellisesti tehty. Ja sen tähden me voimme lukea ja me voimme julistaa niin 100-prosenttisella täydellä varmuudella. Niin kun alkuseurakunnan pyhät Jeesuksen seuraajat, niin Raamattu sanoi, että he julistivat tätä sanaa, ilosanomaa, muuttumatonta, pysyvää Jumalan sanaa. He julistivat sitä suurella varmuudella. Halleluja. Ja niin me sitä julistamme jälleen tänä iltana. Jumalalle kiitos, koska siinä on Jumalan voima. Ja se on tosi asioita, mitä me julistamme, mitä me edustamme. Ne on faktoja. Ja me voimme vaan todeta ja sanoa, että tänä iltana tämä on sanoma, joka toimii. Ja nyt vähän otetaan vastakohtaa silleen, että missä ajassa me nyt elämme ja minkälainen on tämä tilanne, jossa me nyt julistetaan tätä evankeliumia, missä, mikä on nyt tämän sukupolven, voi sanoa, että yksi suurimpia ongelmia, nimittäin tuntuu ja näyttää siltä, että ihmiskunta niin Suomessa kuin ihan tässä globaalissa maailmassa, jossa on yli 7 miljardia ihmistä. Ihmiset alkavat pikkuhiljaa menettämään toivon tulevaisuudesta. Ja voidaan todeta, niin kuin joku on sanonut, että toivo on elämän peruspilari. Jos menetetään toivo, niin silloin menetetään jotakin niin arvokasta pääomaa,
mitä Jumala on tarkoittanut jokaisen ihmisen elämään. Ja siellä on niin monia tekijöitä, jotka vaikuttavat ihmisten elämässä tänä päivänä. On niin paljon, tämä on, voi sanoa, että tämä on moniongelmainen sukupolvi. Vastoinkäymisiä, maailman epävakaus synnyttävät tällaista toivottomuutta ja pelkoa. Voidaan sanoa, että mikään menneen aikaisempi sukupolvi ei ole kokenut mitään vastaavaa tällaista, missä me juuri nyt elämme. Eli maailmanlaajuinen lisääntyvä turvattomuus, sodat, muut levottomuudet ovat elämän ympäristöön liittyviä epävarmuusaiheuttajia. On niin paljon asioita, joita tapahtuu meidän maailmassamme tänä päivänä, jotka aiheuttavat epävarmuutta ja toivottomuutta. Siis toivottomuutta ja pelkoa. Turvallisuuden tunteen menetys saa aikaan toivon näköalan katoamista ja ihmisen elämä menee oikeastaan, voi sanoa, että silloin tämä järjestys ja tällainen tasapaino ja tällainen harmonia alkaa horjumaan ihmisen elämässä. Ja ennen kuin lähdin tähän tilaisuuteen, niin kuuntelin viimeisimmät uutiset tuolta Amerikan Yhdysvalloista, jolloin tämä Irma, hirmumyrsky, sillä annettiin ihan uusi nimi, en koskaan aikaisemmin uutisista kuullut tällaista. Onhan näitä myrskyjä ollut aikaisemminkin ja niillä on annettu määrättyt nimet tällä tavalla, mutta tämä on kyllä ylivertainen ja kertoo siitä, että millä voimakkuudella tänä päivänä luonnonvoimat järkkyvät. Täällä uutisessa sanottiin tällä, että tämä on maailman historian pahin myrsky nimeltään Irma. Ja nyt kun me katsellaan tätä viimeistäkin 10 vuotta, niin noin voi sanoa, että puhutaan jo lähes 100% kaikki järkkyy, kaikki horjuu ja luonnon katastrofit ovat lisääntyneet maanjäristyksineen ja kaikki ne näine outoine ilmiöineen on niin kiihtyvässä vauhdissa lisääntynyt, että ihmiset eivät kohta tiedä, että mitä tällä oikein tulevaisuudessa tapahtuu tällä maanpiirissä ja maan planeetalla. Ja nyt musta oli mielenkiintoista lukea perjantai Ilkkaa 17.2. Täällä on nuori kaveri Harri Ahola, joka kolumnissaan sanoo tällä tavalla, että kysymyksiä maailman lopusta. Ja hän kertoo tässä, että mitä maksaisit yhteiskunnan romahduksen varalta odottavasta pakopaikasta. Ja sitten hän alkaa kertomaan, että kuinka Amerikan Yhdysvalloissa nämä miljonäärit, monimiljonäärit, kuinka hekin pelkäävät sitä, että eräänä päivänä tulee romahdus, eräänä päivänä tulee ydinsota. Ja he haluavat nyt jo turvata heidän tulevaisuutensa se, että he jäävät henki, jos ei muut. Ja tässä lehtiartikkelissa tämä nuori kaveri kertoo, että kuinka Yhdysvaltain superrikkaista on superrikkaat ovat todella miettineet ja ottaneet tosissaan tämän haasteen. Kalleimpia paikkoja on Survival Comfort Project, eli tämän niminen projekti, ja hän kertoo mitä se on. Amerikkalaiseen kylmän sodan aikaiseen ohjussiiloon rakennettu 15-kerroksinen luksuspunkkeri, halvimmat huoneistot ydiniskun kestävään siiloon maksavat yli 1 000 000 euroa, mutta bunkkeri on jo myyty loppuun. Eli yli 70 miljoonaa Amerikan huippumiljonääriä ovat jo ostaneet tuosta bunkkerista, joka mukaan sitaateissa sitten turvamiesten kanssa, siinä on palkittu jo ennakkoon 70 turvamiestä, jotka takaavat sen, että sinne ei tule muuta kuin ne, jotka ovat lunastaneet tämän valtavan yhden maailman kalleimmista bunkkareista, betonipunkkareista, yli 1 000 000 US-dollaria ovat maksaneet, anteeksi, euroa ovat maksaneet tuosta. Eli tämä kertoo ystävät sitä, että mikä tämä ilmapiiri on, tämä on niin epävakaa ja tämä on niin horjuttava. Niin kuin sanon, että turvallisuuden tunteen menetys saa aikaan toivon näköalan katoaminen. Mm.
Ja se on yksi järkyttävimpiä asioita, joka horjuu ja järkkyy ihmisen elämässä. Me voimme kysyä tänä iltana, että onko ihmisellä toivoa, joka ei ole riippuvainen ulkoisista olosuhteista ja niistä, mitä tapahtuu täällä meidän maailmassamme tänä päivänä. Onko olemassa jotakin sellaista turvatekijää? Ihmisen sielu on tehty niin, että hänellä on valtava kaipuu toivoon, joka liittyy persoonaan. Ja me tiedämme, kuka tämä persoona on, joka on ainut, joka voi taata meille 100% tulevaisuuden ja 100% turvallisuuden. Hän on Jumala. Ihmisen sielu on tehty niin, että hänellä on valtava kaipaus toivoon, joka liittyy persoonaan, ja se on nimenomaan Jumala. Hän on ainut, joka voi taata, ja kohta kuullaan siitä Jumalan sanasta, minkälaisen toivon hän on meille taannut. Toivo, yksi ihmisen psyykkeelämän peruspilareista, se on yhtä elintärkeä kuin rakkaus. Ja sen tähden on ihana julistaa teille tänä iltana sitä perustarvetta, mitä meidän sielumme, meidän henkemme, meidän ruumimme, koko meidän kolminaisuutemme, että me voimme hyvin ja pystymme olemaan levossa ja rauhassa tässä levottomassa maailmassa. Niin nimenomaan tätä Jumalan ihanaa toivoa haluan välittää ja haluan julistaa teille. Ja mehän jokainen ymmärrämme ja tiedämme, että Jeesus oli todellinen toivon lähetti miljoonille ja jälleen miljoonille. Ja kun sinä todellakin kuulet sen, mitä Jeesus on sanonut, mitä hän on opettanut, mitä hän on julistanut, niin sinä saat todellakin kokea, että sinä alat jälleen elää. Pelkotilat ja nämä ahdistukset väistyvät sinun elämästäsi. Meillä on sanoma, ystävät, joka toimii. Meillä on sanoma, jossa on tosiasioita, joka paljastaa Jumalan juuri tässä ja nyt. Hän on meidän vierellämme. Hän on täynnä rakkautta. Hän haluaa siunata meidän elämämme. Hän haluaa kantaa meitä läpi kaikkien näiden vaikeittenkin tilanteiden ja asioiden. Hallelujaa. Ja voidaan todeta, ennen kuin menemme ihan kirjaimellisesti Jumalan sanaan, niin ei ole mitään muuta, eikä missään muualla ole kuin Raamatussa ja Jumalassa ja kristillisyydessä. Ja kristinuskossa on todellinen toivon siemen ja toivon sanoma. Ei yksikään, ei kristillinen uskonto voi tarjoa sitä, mitä Raamattuun Jumala tarjoaa ja mitä kristinusko tarjoaa. Ensimmäisenä syntien anteeksi saaminen, parantuminen sairauksista, turva pelkoa vastaan, toivo epätoivoa toivoon, ratkaisu ongelmiin, helpotusta tuskaan, elämä kuoleman sijaan ja muutosta ihmisen elämään. Kristuksen evankeliumin syvin olemus on nimenomaan tämä, että uusi toivo ihmiselle, uusi onnellisuus, uusi elämä, uusi rakkaus, uusi rauha ja uusi voima. Ja nyt me käymme katselemaan Raamatun Jumalan sanasta, että pitääkö nämä väitteet paikkansa, jotta tässä olen nyt teille tuonut näitä faktoja. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä, musta Pietari oli ihana seuraaja, Jeesuksen seuraaja, koska hänellä oli juuri tämä ihana toivon sanoma. Ja hän kiteytti aina julistuksensa ja sanomansa tämän Jumalan toivon. Ja hän sanoi täällä ensimmäinen Pietarin kirje, ensimmäinen luku, jakeessa 3. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Suuressa laupeudessaan hän on Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta uudesti synnyttänyt meidät mihinkä? Elävään toivoon. Hallelujaa! Yes! Eikö ihana, että on olemassa niin sanottu elävä toivo? Se pitää sisällään niin paljon, että kaikki nämä maailman näkökulmat ja mitä täällä tässä horjuvassa maailmassa tapahtuu, rauhattomassa, levottomassa maailmassa tapahtuu, ei horjuta meitä. Koska me olemme kokeneet sen, mitä Pietari tässä sanoi, että hän oikein ylisti ja kiitti ja palvoi, rakasti ja osoitti rakkauttaan Jeesusta kohtaan. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Suuressa laupeudessa hän on Jeesuksen
Kristuksen kuolesta nousemisen kautta uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon. Toinen käännös sanoo, että hänen rajattoman hyvyytensä ansiosta, hänen rajattoman hyvyytensä ansiosta hän on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon. Halleluja. On ystävät ilo tietää ja kunnia tietää ja etuoikeus tietää, että se toivo, jossa me olemme, se on todellinen ja se on elävä. Se ei koskaan muutu. Koska tämä ankkuroituu persoonaan. Niin kuin tuossa jo sanoin, että tämä on juuri nimenomaan sitä, mitä täällä eräs henkilö on sanonut, että todellinen toivo ei ole ajatusrakennelmissa, vaan Jeesuksessa, Kristuksessa. Toivossa on sitä samaa voimaa, jota Jeesuksessa on. Se on ylösnousemusvoimaa. Hallelujaa. Ja sen tähden, että on niin käsittämättömän ihana, kun me puhumme tästä toivosta ja julistamme tästä toivosta. Koska se ankkuroituu, se kätkeytyy Jeesuksen persoonaan ja siihen, mitä Jeesus on saanut aikaan meidän puolestamme. Halleluja, halleluja, halleluja. Se on todellinen toivo. Se ei ole mitään ajatusrakennelmaa, se ei ole mitään teoriaa, se ei ole mitään uskontoa, vaan se perustuu Jeesuksen, Kristuksen persoonaan. Toivossa on sitä samaa voimaa, jota Jeesuksen elämässä palvelustehtävässä ja sitten tietysti ennen kaikkea hänen ylösnousemuksessaan oli. Jumalalle kiitos. Ja tämä Jeesus, joka meidän toivomme pääpersona, päähenkilö, josta me ammennamme tätä jumalallista elävää toivoa, niin hän sanoo Raamatussa Johanneksen evankeliumin 5. luvussa ja kesä 24 näin. Jeesus sanoi, totisesti, totisesti minä sanon teille. Ja nyt kun Jeesus sanoi oikein 2 kertaa, että totisesti, totisesti, niin hän halusi oikein alleviivata, että se mitä minä nyt sanon, kiinnittäkää huomioon. Uskokaa ja luottakaa siihen, mitä nyt sanoo. Totisesti, totisesti minä sanon teille. Joka kuulee minun sanani ja uskoo häneen. Yksinkertaisesti, että tämä elävä toivo, tämä uudesti syntymis ihana kokema ja kokemus tulee meille todelliseksi. Että me pääsemme sisälle Jumalan valtakuntaan. Emme ole ulkopuolisia, vaan me olemme sisällä. Ja olemme uudesti syntymiskokemuksen kautta saaneet kokea, että meidät on siirretty kuolemasta elämään saatanan vallasta Jumalan rakkaan pojan valtakuntaan. Ja tätä kutsutaan eläväksi toivoksi. Ja se tapahtuu juuri näin kuin Jeesus sanoi, että joka kuulee minua, joka kuulee minun sanani ja uskoo häneen, joka on minut lähettänyt. Sitten tämä valtava elävä toivo, suloinen toivo, Jeesus avaa sen meille. Sillä on iankaikkinen elämä. Amen. Halleluja. Yes. Ei Jeesus sano tässä, että mahdollisesti. Silloin kun me siirrymme kuoleman kautta tästä ajasta ikuisuuteen, niin meidän ei tarvitse hetkeäkään epäillä, että pelastummeko vai emmekö me pelastu. Menemmekö me taivaaseen vai menemmekö me kadotukseen. Raamattu yksinkertaisesti sanoo Jeesus itse yksinkertaisesti, että tämä on tätä elävää toivoa, että totisesti, totisesti minä sanon teille. Ja meidän tehtävämme on yksinkertaisesti vaan kuulla, kun hän sanoo meille, kuulla hänen sanansa, uskoa häneen, joka on minut lähettänyt, ja sitten meidän isämme. Isä lähetti, Jumala rakasti niin paljon maailmaa, että hän voi, ainokaisen poikansa lähetti hänen, joka on minut lähettänyt. Sillä on iankaikkinen elämä. Ja sitten tämä huikea loppu, fanfaari. Sillä on iankaikkinen elämä. Eikä hän joudu tuomittavaksi, vaan on siirtynyt kuolemasta elämään. Halleluja! Yes! Elämä toivo! Et voi tällaista sanomaa julistaa mitään muuta kuin smile on your face. Eli hymy sinun kasvoillasi. Halleluja. Sen tänne Pietari julistaa tässä niin ihanasti ja sanon, että joka on teille ilosanomana julistettu. Halleluja. Tämä on, jos ei ole mitään sen suurempaa sanomaa, mitä ihmiselle voidaan julistaa toinen ihminen toiselle,
kun me luemme Raamattua, julistamme Jumalan evankeliumia, kun me sanomme, että sinä ystäväni et koskaan joudu tuomittavaksi. Et ikinä joudu kadotukseen. Kadotus on ikuisesti suljettu pois mahdollisuutena sinun elämäsi, sinun tulevaisuutesi, sinun ikuisuutesi. Sinut on siirretty kuolemasta, kadotustuomiosta, iankaikkiseen elämään ja pelastettujen joukkoon. Halleluja. Ja saadaan iloita ja riemuita siitä, että ollaan matkalla taivaaseen. Halleluja. Halleluja. Ja sen tähden mä sanon, että tämä ilo, sanon psalmi 91, että koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä pelastan hänet. Hän menee taivaaseen kirkkaasti, halleluja. Eikä rima heilu yhtään. Se menee niin kirkkaasti, että se ei ole kiikunkaan kuva, se on oikein kirkas pelastus, halleluja. Ja se on tässä niin ihanaa valtavaa. Nyt tämä valtava voima vaikuttaa toivona meidän elämässämme. Ja sitten kun me luemme tästä eteenpäin, että minkälainen tämä tulevaisuus on, minkälainen on taivas. Se on turmeltumaton, tahraamattomaan ja katoamattomaan perin. Siis täysin puhdas, turmeltumaton, tahraton, katoamaton perintö. Se on talletettuna taivaissa, huomatkaa, teitä varten. Halleluja. Eikö ihana, että tämmöinen perintö kuule odottaa siellä ihanassa kirkkauden Jumalan taivaassa. Meitä varten. Tämä elämä toivo, tämä uudesti syntymiskokemuksen kautta, tämä ihana elämä toivo. Ja sitten, kun me tulemme uskoon, niin kuin tässä on tultu esille ja tällä tavalla, niin sitten joku kyselee sitä tänä iltana, että jos mä nyt tuun uskoon ja annan elämäni Jeesukselle, niin no pysynkö mä sitten siinä uskossa? Kestääkö se loppuun asti? Aivan takuun varmasti kestää. Tässäkin toivo, tämä elävä toivo tulee meille vakuudeksi, koska Raamattu sanoo viidennessä jakeessa, Jumalan voimasta te varjellutte uskon kautta pelastukseen! Halleluja! Ja takuuna on Jumalan voima, ei meidän oma voimamme, ei meidän kykymme, eikä meidän mahdollisuutemme. Jumalan voimasta te varjellutte. Ja musta on niin ihana, kun yksi käännös sanoo, että valtavalla voimallaan Jumala tekee mahdolliseksi, että tämä lahja kerran on teidän. Halleluja! Sanotaan, että Jumalan valtavalla voimalla Jumala pitää huolen siitä, että kerran tämä iankaikkisen elämänlahja, se on meidän, me vaan omistamme sen. Turmeltumattomaan, tahdattomaan, katoamattomaan perintöön, se on tallennettuna meille siellä taivaassa meitä varten. Jumalan voimasta te varjellutte uskon kautta pelastukseen, joka on valmis saatettavaksi ilmi viimeisinä aikoina. Ja sehän saatettiin ilmi ihmiskunnan historian 2000 sitten, kun mennään taaksepäin, kun Jeesus tuli tänne maailmaan tuomaan tämän ihanan mahdollisuuden ja tämän ihanan pelastuksen. Niin se tehtiin ilmi, se tehtiin tiettäväksi ja sitä alettiin julistamaan. Siitä lähtien ja kaikkien ihmisten on mahdollisuus pelastua. Ja sitten sanotaan, että kaikki tämä, mitä nyt on täällä taustalla ollut, niin siksi te riemuitsette. Siksi te riemuitsette. Halleluja. Ei ole yhtään epäraamatullista olla iloinen. Hymyillä, nauraa, riemuita, karkeloida, hyppiä. Halleluja. On niin suuri aihe kuule olla. Mä sanon, että jos joku nyt täällä tulisi yhtäkkiä sanoa, että mä sain nyt viikonloppuna tuossa, niin mä sain täyspotin, mä sain 6 miljoonaa, sitten vielä oli tuplatenis, eli sai 12-13 miljoonaa, ja tällä tavalla näin, niin mä uskon, että ei kukaan tulisi myöntä, että joo, mä sain täyspotin lotossa viime viikolla. Mä uskon, että mä tos varmaan kaikki vähän niin kuin puoliksi lentoon lähdössä, ja tällä tavalla näin, mutta nyt kun puhutaan taivaallisesta perinnöstä, taivaan valtakunnasta ja tulevaisuudesta ja siitä ihanasta elämästä toivosta, niin kerta kaikkiaan me ei olla miljonääriä, vaan me olemme biljonääriä! Halleluja! Yes! Halleluja! Se on niin, perintö on niin huikea ja se on niin valtava taivas pääteasema meidän uskollemme, että se on jotakin niin aivan käsittämättömän valtavaa. Ja nyt yksinkertaisesti sanotaan, että siksi te riemuitsette, vaikka nyt, jos on tarpeen, vähän aikaa joudutte murehtimaan monenlaisissa koettelemuksissa. Siitä huolimatta, vaikka tulee monenlaisia vaikeuksia,
monenlaisia koettelemuksia, niin te nyt riemuitsette kaikkien näiden koettelemustakin keskellä. Jotta, ja minkä tähden näitä koettelemuksia tulee, murehtimisia joskus tulee hetkellisiä, jotta teidän uskonne havattaisiin koetuksissa kestäväksi paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka sekin koetellaan tulessa, ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Halleluja. On jotakin paljon, paljon tavoiteltavampaa ja arvokkaampaa kuin katoavainen kulta. Halleluja. Ja se on tämä ihana perintö meidän uskomme. Havaittaisiin koettelemuksissa ja siellä keskellä paljon kallisarvoisemmaksi kuin nämä maalliset rikkaudet. Ja sitten sanotaan, että häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Eikö ole ihana? Mäkin olen 46 vuotta rakastanut Jeesusta. Ja voin sanoa, että mä en ole sillä, ihan näillä fyysisillä silmillä mä en ole koskaan nähnyt Jeesusta sillä tavalla. Mutta mä oon nähnyt ilmestyksen hänestä, mä oon nähnyt näyn hänestä. Ja sitten mä oon nähnyt tänä iltana Jeesuksen teidän kaikkien kasvoilla ja teidän silmillä. Halleluja. Koska Raamattu sanoo, että silmät ovat sielun peiliä. Kaikkien teidän silmistä niin Jeesus vilkuttaa mulle, että täällä ollaan. Halleluja. Ihana seurata kristittyjä, jotka aidosti rakastaa Jeesusta. Ja niin kuin tässä sanotaan, että häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette häntä nyt näe. Te riemuitsette, millä tavalla? Sanoin kuvaamattomalla ja kirkastuneella ilolla. Halleluja. Sanoin kuvaamattomalla, siis ei pystytä kuvaamaan, ei pystytä muodostamaan semmoisia niin täydellisiä lauseita. Ilmentääksemme sitä iloa, sitä riemua, sitä rauhaa, sitä lepoa, sitä turvallisuuden tunnetta, sitä ihanaa elävää toivoa, mitä me saadaan Jeesuksen seurassa. Niin me emme kykene sitä niin pohjaa myöten. Se täytyy vain ihmisen kokea, vaikka kuinka yrittäisit hänelle selittää sanallisesti, niin se ei yksinkertaisesti sitä ei kykene tekemään niin pohjaa myöten, koska se on niin ihana ja se on niin valtava. Se on niin voimallista ja se on niin väkevää. Jumalalle kiitos, halleluja. Halleluja. Te uskotte, vaikka ette häntä nyt näe. Ja riemuitsette sanomattomalla huokauksella ja kirkastuneella ilolla. Ja sitten tämä ihana Pietari, tämä suloinen julistus, tässä on aivan kuin huipentuma. Sillä te saavutatte uskonne päämäärän, sielujen pelastuksen. Halleluja. Ajatelkaa ystävät tätä meidän uskomme, kun me lähdimme ja otimme Jeesuksen vastaan, aloimme uskomaan, luottamaan häneen ja saimme häneltä kokea tämän uudestaan syntymiskokemuksen, pelastuksen, saimme kaikki meidän syntimme anteeksi. Niin te saavutatte eräänä päivänä tämän uskon, tämän luottamuksen, tämän elämän toivon päätepysäkin. Ja sen päätepysäkin nimi on, te saavutatte päämäärän sielun pelastuksen. Voiko olla mitään sen suurempaa? Voiko olla mitään sen kalliimpaa? Voiko olla mitään sen ihanampaa? Kun tiedostaa se, että minun ikuisuussielu, joka meissä kaikissa on, kerran päätyy siihen ihanaan päätepysäkkiin ja siihen elävään toivoon, että minä olen kerran taivaassa, minä pääsen kerran taivaassa. Minä olen Jeesuksen luona ikuisuuden, siellä vietän hänen kanssaan. Halleluja. Ja nyt Raamattu sanoo, Pietari vielä jatkaa 13. luvussa. Kaikkien näiden ihanien asioiden jälkeen hän sanotaan, vyöttäkää siis tässä samassa luvussa, vyöttäkää siis mielenne ja olkaa raittiin. Pankaa täysi toivonne siihen arvoon, joka teille annetaan Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Jeesus tulee pian. Pankaa täydellinen, 100-prosenttinen, täysi toivo, elävä toivo, täysi toivo, eli täydellinen toivo, 100-prosenttinen toivo. Ei pienintäkään epäilyksen häivääkään, hallelujaa.
Se tähdetään evankeliumi on niin 100%. Tämä on niin varmaa, tämä on niin lujaa, tämä on niin valtavaa. Kerta kaikkea, että tässä rupeaa evankelistakin pikkuhiljaa tulemaan uskoon. Halleluja. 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 Pankaa. Se on meidän tehtävä. Täysi toivonne siihen armoon, joka teillä on annettu Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Halleluja. Armo on täydellinen. Anteeksi antamus on täydellinen. Pelastus on täydellinen. Uudestaan syntyminen on täydellinen. Elämä toivo on täydellinen. Kaikki on täydellistä. Täydellistä, täydellistä, täydellistä. Halleluja. Ei ole ihme, mikä tähdet tästä, kun kreikan kielestä alkukielestä käännetään. Mitä on tämä evankeliumi? Mä julistan teille vaan nyt evankeliumia, sitä mitä Raamatun Jumala on ilmoittanut, mitenkä hän tulee pelastamaan meidät, miten hän on antanut meille meidän syntimme anteeksi, valmistanut meidät taivasta ikuisuutta varten, tämä ihana jumalallinen perintö, joka meitä kaikkia odottaa siellä taivaassa. Ihana paikka, oma henkilökohtainen paikka taivaassa, Jumalan kirkkauden taivaassa. Niin kaikki tämä saadaan häneltä lahjana armosta. Ei ole mitään sen suurempaa saada kokea, että armahdettu, annettu anteeksi, Jeesuksen verellä puhdistettu, valmistettu, taivasta varten, ikuisuutta varten. Saada panna täysi toivo, ei pienintäkään epäilyksen häivääkään, etteikö Jeesus kerran vie meidät hänen kirkkautensa taivaaseen. Ja sitten niin tästä tämä kreikkalainen sana, tämä evankelio, evankelio. Käännettynä alkukielestä suoraan suomen kielelle tarkoittaa liian hyvää ollakseen totta. Halleluja. Liian hyvä ollakseen totta. Amen. Ja nyt tässä Raamatun paikassa sanotte, että mutta Herran sana pysyy iäti. Tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Julistaa tällaista sanomaa. Julistaa tällaista suloista evankeliumia. Se on todellakin niin kuin alkukielestä käännettynä evankelio. Se on liian hyvää ollakseen totta. Mutta me vaan tänä iltana toteamme ja sanomme kaikki yhdessä. Totta se on. Minä tiedän. Minä tiedän. Minä vain tiedän. Koska maistanut, kokenut olen. Siksi tiedän. Tosi se on. Jeesus on totta. Evankeliumi on totta. Evankeliumi toimii. Jumalalle kiitos. Ja sitten vielä, halleluja, Pietari vakuuttaa ja siihen sitten päätämme. Hänen kauttaan te uskotte Jumalaan, siis Jeesuksen Kristuksen kautta te uskotte Jumalaan. Ja kesä 21, ensimmäinen Pietari ensimmäinen luku. Hänen kauttaan te uskotte Jumalaan, joka herätti hänet kuolleista ja antoi hänelle kirkkauden niin, että teidän uskonne ja toivonne on Jumalassa. Voi valtava. Voi valtava. Me vähän päädymme tähän. Se on persoonassa. Se ei ole missään oletetuissa, se ei ole missään teoriassa, se ei ole missään ihmisrakennelmissa eikä missään. Jos toivo olisi kaikissa näissä, mitä nyt tässä luettelin, niin toivo olisi maailman heikoita. Mutta kun toivo ankkuroituu Jumalaan itseensä, hänen persoonansa, hänen olemassaolonsa, hänen rakkauteensa, hänen armoonsa, kaikkeen siihen, mitä hän on ilmoittanut itsestään olevan. Hänen kauttaan, Jeesuksen kautta, te uskotte Jumalaan, joka herätti hänet kuolleista. Ja antoi hänelle kirkkauden niin, että teidän uskonne ja toivonne on Jumalassa. Halleluja. Meidän uskomme on ja meidän toivomme Jumalassa. Voiko olla mitään tämän suurempaa, mitään valtavampaa, mitään voimakkaampaa, mitään todella ikuista, muuttumatonta. Ei koskaan tule muuttumaan. Jumalalle kiitos. Halleluja. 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 Tehän olette uudesti syntyneet. Tulleet uskoon. Saaneet syntinä anteeksi. Ette katoavasta siemenestä, vaan katoamattomasta. Ja jälleen tulee tämä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Halleluja. Halleluja. Kyllä nyt pitää lopettaa, tässä kohta lähtee närhi lentoon. Tämä on niin valtava kerta kaikkea. Kun näitä lupauksia, tämä aarrikammio, kun tämä alkaa meille avautumaan, niin huhhuh, huhhuh.
Ja sitten vielä loppuun tähän, mä haluan vielä täältä Jeremian kirjasta luvusta. Tässä me näemme, ystävät, että Jumalalla on meille päämäärä. Jumalalla on erityinen tarkoitus meidän elämäämme. Kun jokainen meistä, kun me synnymme tähän maailmaan, emme syntyneet ilman tarkoitusta. Jumala oli jo suunnitellut meidän elämää. Hänellä on erityinen tarkoitus, hänen oma tahtonsa ja suunnitelmansa, suunnitelma, joka on hänen halu kertoa meille siitä, että Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että hänen tekemisensä, hänen suunnitelmansa, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi meille siellä Filippiläiskirjan toisessa luvussa kolmannessa jakeessa, että hänen hyvä tahtonsa, hänen päämääränsä, hänen erikoinen tarkoitus tapahtuisi ja toteutuisi meidän itse kunkin tämän lyhyen elämän aikana. Ja sinä ja minä, jokainen meistä, me olemme todellakin persoonallisia hänelle. Hän käsittelee meidän elämämme ja meitä yksilöinä. Hänen silmissään me olemme ainutlaatuisia, uniikkia. Ei ole ketään toista, jota hän niin arvostaisi kuin sinä. Sinä Jumalan suunnitelmissa yksilönä olet hänen persoonallinen, olet hänelle persoonallinen. Hänen suunnitelmansa ovat sinun elämäsi nähden ihmeelliset. Sydämemme toiveet ovat henkilökohtaisia hänelle. Jumala näkee sinut yksilönä tänä iltana. Ja kuuntele, kuinka yksilönä, omana persoonana, omana sinänä, niin Jumala on suunnitellut sinulle tällaisen ihanuuden, josta tässä Jeremian kirja 29. luvussa 11. jakeessa sanotaan. Sillä minä tunnen ajatukset, jotka minulla on teitä kohtaan. Eikö ole ihan? Koko maailman kaikkeuden luoja, ylläpitäjä, meitä kaikkia niin suuresti käsittämättömästi rakastava Jumala. Hänellä on ajatukset sinua, minua ja meitä kaikkia kohtaan. Minä tunnen ajatukseni. Jumala itselleen sanoo, että minä tunnen omat ajatukseni, mitä minä olen ajatellut ja suunnitellut ja aivoitellut sinusta. Jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Rauhan eikä turmion ajatukset. Jumala ei koskaan turmion kielteisten negatiivisten asioiden takana, jotka tapahtuu tänä päivänä niin monien ihmisten elämässä. Jumala ei ole niiden takana. Hänen ajatuksensa, hänen suunnitelmansa on rauhan eikä turmion ajatukset. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon! Halleluja! Yes! Toivon antaja on itse Jumala. Amen. Ja toivo on itse Jumala. Amen. Halleluja. Sen tähden me olemme maailman ihanimmassa toivossa. Halleluja. Halleluja, halleluja. Oi valtavaa. Kiitos Jeesus. Annan teille tulevaisuuden ja toivon. Silloin te huudatte minua avuksenne. Tulette ja rukoilette minua. Ja minä kuulen teitä. Te etsitte minua ja löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestänne. Ja sitten huikea päätös, huikea loppu, suloinen Jumalan lupaus. Kun me etsimme häntä, kun me huudamme häntä, kun me rukoilemme häntä, niin hän sanoo, että minä kuulen teitä. Te etsitte minua. Ja löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestäni. Ja niin minä annan teidän löytää itseni, sanoo Herra. Ja käännän teidän kohtalonne. Halleluja. Voikohan enää mitään tämän suurempaa ja valtavampaa luvata meille. Saamme löytää hänet. Hän kääntää meidän kohtalomme. Saamme tulla häntä niin lähelle, että hänestä tulee meille paras uskollinen, ihanin ystävä, uskollinen ystävä, Jeesus Kristus, elävä Jumalan poika. Noustaa kaikki yhdessä Jumalan kunnioitukseksi. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos, että tämä ilosanoma on jälleen tänä iltana julistettu. Se on ammennettu sinun sanastasi. Se ei ole meidän ajatuksemme, se ei ole meidän teorioita,
vaan se on iäti kestävää, muuttumaton, ikuista sana. Halleluja. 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 Herran sana pysyy iäti. Halleluja. Halleluja. Tämä sana. Kiitos. Tämä Jumalan sana. Kiitos. Jumalallinen ilmoitus. Halleluja, joka on niin ja aamen. Halleluja. Kiitos, että sinun sanasi ei koskaan muutu. Amen. Ja me kiitetään, ylistetään siitä, että me saamme tämän katoavaisen ja horjuvan maailman ajan keskellä saada katsella sinun iäti kestävää sanasi, ihania tulevaisuuden näkymiä. Halleluja, amen. Tämä on niin 100% varmaa. Halleluja. Jos olemme tänä iltana sinun armossasi. Amen. Uudesti syntyneitä Jumalan lapsia, pelastettuja. Halleluja. Saaneet syntimme anteeksi, Jeesus, sinun kalliissa veressäsi. Halleluja. Halleluja. Se on tahdoton. Se on todellakin elävä, pysyvä Jumalan sana, halleluja, joka on uudesti Amen. Synnyttänyt. Amen. Se on katoamaton siemen, Amen. Jossa on Jumalan voima itse kullekin, joka uskoo. Halleluja. Jumalalle kiitos. Halleluja. Ja sen tänään me kiitetään ja ylistetään sinua. Mutta jälleen tänä iltana meillä on ihana etuoikeus. Halleluja. Ihana etuoikeus. Saada syntimme anteeksi. Halleluja. Ihana etuoikeus. Halleluja. Saada puhdistua karitsan veressä. Halleluja. Saada Jeesuksen verellä vihmottuna lähteä tästä ihanasta tilaisuudesta. Iloiten, riemuiten, karkeloiden, ylistäen ja kiittäen. Kirkastuneella ilolla riemuita sinussa Jeesus. Halleluja. Halleluja. Kiitos, että siunaat meitä juuri nyt, kun me avaudumme sinulle. Avaamme sydämemme sinulle. Pyydämme sinulta nöyrästi, Jeesus, puhdista ja anna syntymä anteeksi. Haluan kysyä, kuinka moni teistä haluaa Jeesukselta synnyt anteeksi tästä ihan rohkeasti kädessä. Siellä. Jumala sivuletko täällä nousee käsi. Pidetään käsi ylhäällä ja laitetaan vaikka tuo vasen käsi tuohon sydämen päälle ja nostetaan oikea käsi. Jeesuksen pelastajan, vapauttajan, anteeksi antajan puoleen. Otetaan häneltä vastaan se, mitä hän juuri nyt haluaa meille lahjoittaa. Kiitos Jeesus. Ja rukoillaan kaikki yhteen ääneen. Puhutaan nyt Jeesukselle. Hän on se, joka puhdistaa ja vapauttaa meidän ja antaa meille kaikki meidän syntimme anteeksi. Ja sen tähden me puhumme häneen, niin kuin hän lupasi. Halleluja. Te huudatte minua avuksi. Tulette ja rukoilette minua, ja minä kuulen teitä. Te etsitte minua, ja te löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestä. Ja niin minä annan teidän löytää itseni, ja muutan teidän kohtalonne. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ja kohtalo kääntyy heti, kun tulee puhdas sydän. Heti, kun saadaan synnit anteeksi. Heti meidän päämäärämme on taivassa. Amen. Välittömästi, siinä sekunnin murto-osassa, kun me rukoilemme syntisen rukouksen ja pyydämme Jeesukselle syntiämme anteeksi. Ja nyt tehdään se kaikki yhteen äänen. Rukoillaan, me puhutaan nyt Jeesukselle eikä kenellekään muulle. Rakas Jeesus. Kiitos, että tänä iltana saat tulla sinun eteesi. Pyydä nöyrästi Jeesus. Anna kaikki tekemäni synnit anteeksi. Puhdista minut synneistäni. Kiitos Jeesus, että kuolit syntieni tähden Kolkata keskimmäisellä ristillä. Sitä varten, että tänä iltana saan vastaanottaa täydellisen anteeksiantamuksen, täydellisen vapauden kaikista synneistä. Kiitos, että vain pisara Jeesus sinun vertasi. Puhdistaa minut kaikista synneistä. Pyydän nöyrästi Jeesus, puhdista, anna anteeksi syntini. Kiitos, että teit sen. Kiitos Jeesus, että lahjoitit minulle täydellisen anteeksi ja täydellisen vapauden. Ja nyt Jumalan palvelijana on ihana etuoikeus saada julistaa sinulle Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä kaikki sinun syntisi anteeksi annetuksi ja saaduksi. Ja tästä hetkestä lähtien sinun nimi on kirjoitettu elämänkirjaan Jumalan taivaissa. Ja olet matkalla iankaikkiseen elämään Jeesuksen Kristuksen kanssa. Elävään todelliseen toivoon, joka ankkuroituu Jeesukseen Kristukseen
hänen persoonaansa ja siihen, mitä hän teki meidän edestämme Golgatan ristillä. Ja kun hän nousi ylös kuolleista meidän tähdemme. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ole siunattu Isän, ole siunattu Pojan ja ole siunattu Pyhän. Nyt me rukoillaan toinen rukous. Jeesus on täällä. Sinua varten. Että saat myöskin vastaanottaa täydellisen terveyden. Tämäkin on taattu niin sataprosenttisesti. Iäti muuttumattomassa Jumalan lupauksessa ja Jumalan sanassa. Ja nyt me omistetaan ja otetaan vastaan meidän ruumiin terveys. Laita käsi, jos vaan kykenet, niin laita sinne sairaan paikan päälle. Ja sinä tulet kokemaan, että Jumalan voima, ylösnousemusvoima, sama voima, joka vaikuttaa meidän elämässämme, että me varjelumme uskossa ja pääsemme kerran perille. Jumala pitää siitä huolen, halleluja. Niin hän myöskin tulee kohtaamaan sinun ihmeellistä Jeesuksen, Kristuksen, Jumalan pojan ihmeellistä armoa. On se, että me saamme vastaanottaa meidän ruumiimme terveyden. Valtavalla voimallaan Jumala tekee mahdolliseksi, että tämä lahja kerran on teidän. Että kerran olemme pelastettuja, että kerran olemme taivaassa. Ja tällä valtavalla voimalla myöskin Jumala koskettaa ja parantaa sinun oletuksesi. Jeesuksen nimessä. Ja sieltä lähtee nyt, selän alueella lähtee nyt Jumalan parantava voima liikkeelle. Me kiitetään ja ylistetään siitä, että Jeesus, koskettelet selkiä tässä hetkessä. Jeesus, kiitos, että parannat sinun ylösnousemusvoimasi, koskettaa ja tekee eläväksi meidän kuolevaiset ruumiimme henkesi kosketuksen kautta. Vai kosketus Pyhän Henkeen? Vai kosketus Jeesuksen täytettyä työhön Golgatalla? Siinä silmänräpäyksessä me olemme terveet vaivastasi, vaivoistamme, sairauksistamme. Jeesus, sinä aina sanot sairaalle, ole terve vaivastasi. Kiitos Jeesus, että sanot meille tänä hetkenä ja tänä iltana, ole Jeesuksen Kristuksen nimessä terve sairauksistasi ja vaivoistasi. Kiitos Jeesus, että sinun ihmeellinen rakastava armo, muuttumaton rakkaus koskettaa meitä tässä hetkessä ja me saamme vastaanottaa teidän Jeesuksen nimessä. Kiitos, että kosketat koko meidän henkeämme, meidän sieluamme ja meidän ruumistamme. Kiitos, että sinun rakkautesi voima, Pyhän Henkesi voima, ylösnousemuksesi voima koskettaa ja parantaa. Hallelujaa. Ja nyt alkaa ihana semmoinen parantava lämpövirta menevän sinun olemuksessasi. Ja juuri niillä alueilla, joissa on sairautta, niin siellä Jumalan henki koskettelee ja ihanasti jo parantaa. Halleluja. Pyhä henki koskettaa. Hän on elävä persoona, joka jatkaa Jeesuksen palvelustehtävää täällä maan päällä. Ja hän jatkaa sitä niin, että hän koskettaa voimallaan, parantavalla voimallaan. Ja sairaudet vaan lähtevät ja jättävät meidän ruumiin. Ja me annamme sinulle nöyrän kiitoksen, Jeesus. Me tiedämme, että sä oot vain ainoastaan sinä, joka teet näitä ihmeitä. Sinä koskettelet meidän olemuksiamme. Sinä parannat ja sinulle kuuluu kaikki kunnia ja sinulle kuuluu kaikki ylistys, koska se on vain ainoastaan sinä, joka sen teet. Ja me annamme sinulle kiitoksen ja me annamme sinulle ylistyksen ja me annamme sinulle kunnia. Ihana Isä, ihana Poika ja ihana Pyhä Henki Jeesuksen nimessä. Aamen. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Niin todellinen Jumalan Pyhän Hengen läsnä. Niin todellinen Pyhä Henki, joka koskettelee juuri meitä. Liikkuu penkkiriviltä penkkiriviin. Tekee eläväksi meidän kuolevaiset ruumiimme. Kaikkinen raihnauksine ja sairauksine. Kiitos, että sinä vaan aivan kosketat. Ja siinä hetkessä vaan sairaudet jättävät ja lähtevät. Halleluja, koska sinun voimasi, ylösnousemusvoimasi on niin paljon suurempi kuin yksikään sairaus täällä maan päällä. Halleluja. Paljon suurempi kuin yksikään sairaus täällä maan päällä. Ja meidät on kytketty voimalähteeseen Jeesuksen Kristuksen kautta Pyhän Henkeen, joka parantaa, koskettaa ja tekee eläväksi Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ollaan tässä ihanassa Jumalan läsnäolossa. Otetaan joku oikein semmoinen palvontalaulu tässä. Suljetaan vielä hetkeksi vaikka silmät ja kiitetään ja ylistetään tästä ihanasta Jumalan Pyhän Hengestä. Lauletaan hänelle oikein, kunnioitetaan häntä ja kiitetään häntä uskossa jo siitä, mitä hän teki ja tekee meille koko ajan. Halleluja. Ylistys Jeesuksen. Ylistys Jeesuksen. Ylistys Jeesuksen. Ylistys Jeesuksen. Halleluja.